Miten voi kulisseissa toimiva ihminen omata enemmän valtaa kuin kansan valitsema ensimmäisen kauden kansanedustaja? Sä et ole varmaan koskaan kuullut musta. Mun nimi on Jussi Laatikainen, mutta mun tilanne oli just se. Olen tällä hetkellä työttömänä, mutta mä toimin pätkän ministeri Ranteen erityisavustajana. Ja mitä moni ihminen ei ymmärrä, ellei ole toiminut järjestelmän sisällä, on se, että ministeri on instituutio, mikä tarkoittaa käytännössä, että se on kolmiportainen. Ministeri sisältää erityisavustajat, valtiosihteerin ja itse ministerin, joka on tämä kaikkein näkyvin henkilö. Erityisavustajat ja valtiosihteerit toimii hyvin pitkälti järjestelmän taustalla, mutta heillä on erittäin paljon valtaa. Ja tämä on mun mielestä myöskin suoraan sanottuna demokratian näkökulmasta erittäin suuri ongelma. Ja tätä on myöskin vähän vaikea selittää, mutta mä yritän tuoda sen esiin perinteisen vallan kolmijaon kautta. Eli on olemassa toimeenpanovalta, lainsäädäntövalta ja tuomiovalta. Ja eduskunnalla on lainsäädäntövalta, hallituksella, eli toisin sanoen valtioneuvostolla, on toimeenpanovalta ja oikeusasteilla on tuomiovalta. Ja tämän pitäisi olla balanssissa. Tällä hetkellä Suomessa näin ei ole. Varsinkin EU-asioissa valta on hyvin pitkälle keskittynyt valtioneuvoston sisään, toisin sanoen taholle, jonka pitäisi käyttää vain toimeenpanovaltaa. Asiat valmistellaan pitkälle ja ne tuodaan eduskuntaan vasta siinä vaiheessa, kun niihin on käytännössä mahdollista vaikuttaa korkeastaan hyvin pienin muutoksin. Tähän mä haluaisin henkilökohtaisesti tuoda muutoksen. Ja tämä on aika iso asia itselle siinä suhteessa, että omalle luonteelle ei ole luontaista puhua näistä asioista omalla kasvoilla, tuoda itseään esille. Se ei ole minä. Mutta koska mä koen tämän asian hyvin tärkeäksi, niin näin aion tehdä. Ja perussuomalaisilla, joihin mäkin kuulun, on tällä hetkellä tulevana viikonloppuna 4-5.10. kokoontumisajot Hämeenlinnassa. Ja yksi kokoontumisajojen tarkoitus on, että ideoidaan tulevia vaaleja, ideoidaan mitä puolueen pitäisi tulevaisuudessa tehdä. Mielestäni on helppo syytellä vaan, että ongelma on Euroopassa, Euroopan unioni on ongelma. Fakta on se, että meillä on poliittiset ongelmat ihan sisään kirjoitettuna omaan järjestelmään. Ja tätä tulisi muuttaa siten, että päätöksenteosta tulisi läpinäkyvämpää, sitä tulisi demokraattisempaa. Toisin sanoen, että sen äänestäjän äänellä olisi oikeasti merkitystä, ettei kulisseissa tapahtuisi näin niin paljon. Ja mun mielestä tämän pitäisi olla seuraavien eduskuntavaalien ihan ehdottomasti kärkiteemoja. Kuten sanottua, se on tosi iso asia. Tämä voi olla ihan itsellä ensimmäinen mielikuva on se, että tämä tulee olemaan kamppailua tuulimyllyjä vastaan, mutta näillä mennään. Kuten sanottua, tämä ei ollut ihan helppoa tulla omilla kasvoilla puhumaan näin suoraan omia poliittisia näkemyksiä. Mutta mikäli koet, että tämä asia on tärkeä ja koet, että siihen pitäisi tulla muutos, niin tykkää videosta ja jaa se eteenpäin. Kiitos.